ääntenlaskenta jatkuu vielä Helsingissä ja Uudellamaalla pitkään, tunnin verran vähintään. Helsingissä on kova noususuhdanne, että oliko jopa 1,5% tällä hetkellä kannatus. Se on helvetin hyvä Helsinki. Sama juttu näkyy Uudellamaalla, että viime hetken ääniä tulee kovaa tahtia myöskin pirateille. Ja mun on pakko sanoa, että siis mä oon tosi iloinen, että mä oon päässyt työskentelemään teidän kanssa, päässyt tekemään tämän kampanjaa. Tiimi on mahtava, ehdokkaat ovat tosi mahtavia, aktiivit ovat pitäneet itsensä kurissa ja äänekkäinä kuitenkin. Eikä mä oikeastaan voi muuta sanoa kuin, että nämä on helvetin hyvät lähtökohdat jatkoa kohti kunnallisvaaleja 2017. Piraatti joka ikiseen kuntaan, eikö niin? Nyt tässä odotellaan vielä viimeisten tulosten varmistumista ja jännitetään sitä, että sattuisiko siellä sittenkin tulemaan se paikka. Niin en oikeastaan voi sanoa muuta kuin, että tutustukaa toisiinne, tutustukaa piratteihin, ajatelkaa, ideoikaa, keksikää mitkä on ne viimeiset ratkaisut, millä saadaan sitten ensi kerralla hoidettua takuvarma jytky tai laivakaappaus piraatteille. Nauttikaa toistenne seurasta, nauttikaa illasta. Kiitoksia erittäin paljon, että olette päässeet paikalle. Kiitos paljon.